Hei hei. Ei tästä tää tule mitään kuin enää. Näin, kato. Ehkä tää on hyvä aika aloittaa uusi dokkari ja sen aiheena on pelot. Erilaiset pelot ja tunteet. Mitä tuo äskeinen maisema sinussa herätti? Pelkäätkö pimeää? Pelkäätkö jotain muuta? Me ollaan omassa kotikaupungissa ja minäkin kyllä mielellään katselen tonne eteenpäin. Sen takia kääntelen tätä lamppua, että etten törmää mihinkään, mutta periaatteessa jos lampun sammuttaa, niin aika pimeässä ollaan. Tehtaani yli kuuluu. Ja autojen ääni kutos tieltä. Silti tää kyseinen polku, mistä nyt toi alkupätkä oli, niin on minulla ihan ehdoton lempparipolku. Niin talvella kuin keväällä kuin syksyllä ja kesällä. Tuli kaikki vuoden ajat sanottua. Minun 3 kirjaa, mitä on kirjoittanut, kertoo kaikki erilaisista peloista ja tunteista. Koska harvoin joku pelko on puhtaasti jonkun esimerkiksi pimeän pelkoa, vaan siihen se sekoittuu sitten moni muu. Esimerkiksi voi olla pelkoa siitä, että joku käy kimppuun, pelkoa siitä, että eksyy, ylipäätään yksinäisyyden pelko, tuntemattoman pelko. Eli monenlaista kirjoa. Oi että. Nautitaan nyt yhdessä. Se taisi olla kerran keskellä yötä, kun valvoin minä vailla työtä. Muistin kurssin ja tehtävän annon, jossa nokkelasti keksin olennon, jolle nimen sekä ilmeen annoin. Näin vastuuta mä tunteistani kannoin. Mä yöllä pohdin, missä meret pauhaa, mikä myrsky aina sisälläni jauhaa. Kuka tunteensa nimetä uskaltaa, kuka kohdata tunnetta puristavaa. Ei tunne sen kummempaa olekaan kuin ohi kiitävää pilven hattaraa. Tähdet näkyy aika ihanasti. Siellä sähkö muuntautuu. Eiku mikä tää on? Sähkökenttä. Sanokaas nyt viisaat sähköalan ihmiset. Onks tää nyt vaan jokunlainen keskus, mistä sähkö sitten jakaantuu? Huoltovarmuuden pelko. Siis varmaan nykytilanne aiheuttaa meissä kaikissa jonkunlaista pelkoa tai tunnetilaa, että tää nykyajan infra ja kaikki mitä me ollaan rakennettu, että se myös pysyy kunnossa ja siihen ei kohdistu ulkopuolelta hyökkäyksiä tai kukaan ei vie sitä meiltä pois. Ihmisellä on ehkä vaikea luopua siis siitä, mitä on jo saavutettu, joten jos uskaltaisin väittää, että jos nykyään ihminen heitetään 100 vuotta taaksepäin, niin kyllä menee sormi suuhun, kun perusasiat on pikkasen eri lailla. Siitä huolimatta itse olen tehnyt viimeiset 8 vuotta
töitä sen eteen, että meillä olisi toimiva ja turvallinen rautatieverkosto omalla pienellä osallani. Olen siihen ollut osallinen ja arvostan näin suomalaisena todellakin suomalaista infraosaamista sekä niin kuin energiatekniikan sekä sitten ihan infran, niin kuin meidän siis rakennetun infran puolesta. Me ollaan hyviä. Hyvä Suomi. Tärkeintä ehkä, että niille peloille ei saa antaa valtaa. Ei voi millekään näille, jos tavallaan antaa ylivallan, niin se lamaannuttaa. Niinhän se on, pelko lamaannuttaa. Ja se varmaan tulee jostain sieltä meidän lisva-aivoista asti, että joku jäätävä luolakarhu on hyökännyt meidän kimppuun, niin on parempi lamaantua tai sitten juosta ihan helvetin kovaa. Anteeksi, ei saanut kiroilla. Itselläni kävi niin, että kun noita pahimpia pelkoja alkoi pyörimään liikaa päässä ja ne otti ehkä yliotteen ja ylivallan, niin mie en selvinnyt siitä muuten kuin sitten ulkopuolisen keskusteluavun kanssa. Loppujen lopuksi siis se ulkopuolinen keskusteluapu auttoi, mutta itsehän mie tein sen kaiken työn minun pään sisällä. Ja siihen nuo minun hahmot pelonteet. Ei näitä hahmoja kukaan muu taida kaipaa, eikä niiden piirtäminen vaadi paljoakaan vaivaa. Kun minä sain annettua jollekin pelolle, mikä on siis sekoituspelkoa muodon, edes jonkunlaisen muodon, niin sitten tuli helpommin käsiteltävästi, koska helpommin lähestymään. Se pystyy jotenkin kohtaamaan paremmin, helpommin. Ja huomasin, että ei se olekaan selkeä Mutta jeppistä, tää on aika monitahoinen juttu. Ohi kiitävää pilven hattaraa. Jopa rakkaus ja nauru loppumaton saa matkoja mennä kun aika on. En mihinkään jää kiintymään, näin sieluni kirkas alkaa piirtymään. Mä itsene nimesin sielujeni veet. Ne ovat nämä pelonteet. Valtatie 6 tosissaan kulkee tässä aika lähellä omaa kotia. Ja on oiva osoitus turvallisesta infrasta meillä Suomessa. Tiet pidetään hyvänä ja talvikunnossapito toimii. Suomessa on ihana liikkua. Mulla aikana minun isä on varmaan minun elämäni tärkein mentori, oppi-isä, ihan oikea isä. Hän joskus aikanaan sanoi esimerkiksi kumppanin valinnasta, tai no, kuka meistä valitsee sen, kenen rakastuu, voiko rakkautta valita, tuskinpa. Mutta isäni sanoi, että ei voi olla kovinkaan paha ihminen, jos tykkää olla luonnossa. Ja kyllä minulle silloin, kun oman puolisoni tapasin, niin ihanimpia hetkiä liittyy luontoon, että onko se sitten mökillä jossain tai jollain luontopolulla kansallispuistossa tai pyöräilyluonnossa, niin onhan se ihanaa. Joku voi toki myös pelätä luontoa ja siihenkin liittyy tietenkin sitten taas niin moni näkökulma kuin, että osaanko ja pystynkö ja jaksanko ja voinko. Ja siihen varmaan sitten tämä, että tavallaan vaikka kuinka paljon miekin on elämäni aikana puhunut ja jutellut, niin nyt ei tietäkö enää jaksa. Jokaisella on sitä sanottavaa niin paljon ja osa meistä osaa sanoittaa sen hyvin. Mie en varmaan kuulu siihen porukkaan. Osa takeltelee hieman mutta mikä minut loppujen lopuksi kuitenkin tästä kaikesta, mistä minä löysin sen tavallaan sen voiman ehkä jopa käsitellä paremmin niitä pelkoja ja tunteita kuin puhumalla tai analysoimalla, niin on liike, on liikunta.
ei ne turhaan sano siitä, että masennuksella ja liikunnalla on niinku, yhteys, koska on sillä. Ja nyt tavallaan 2 vuotta psykoterapiaa oli aikanaan takana, mutta keho oli aika huonossa kunnossa, niin en tuntenut itseäni, että on tasapainossa. Vaikka kuinka niin sanotusti omat möröt oli nostettu kaapista ulos ja kohdattu silmästä silmään. Vasta kun löysi säännöllisen liikunnan riemun, sen ihanan kamalan tunteen, kuinka kamalaa se on lähteä, etenkin kun minä tykkään käydä aamuisin, mut sit samaan aikaan kuin hitsin ihana tunne siitä tulee. Ja se kantaa läpi päivän. Ja samoin nämä lenkit, samoin ulos lähteminen. Olet sitten keskellä kaupunkia tai siunatussa asemassa, että asut jossain ihanassa maaseudulla. Tuossa on muuten Tikkalanlähde. Semmonen Lappeenranta on ilmeisesti kuuluisa näistä terveysvaikutuksellisista lähteistä, niin siinä on yksi niistä. Vesi haisee rikille eli pahalle. Tai siinä on eri yhdisteitä. Rikki taitaa olla ainakin yksi pääsyyllinen siihen pahan hajuun, mutta kai sille jonkunlaisia terveysvaikutteita on. Vesi, vanhin voitehista vai miten ne sanoo? Kiva, kun jos oot siellä mukana matkassa. Tää on vähän samalla Tää on pelkästään itselleni dokumentointia. Ja tuleville jälkipolville. Hei! Ei sen tarvi olla mikään jäätävän iso juttu, mitä sinä teet. Ei tarvi heti lähteä juosta maratoniin tai valloittaa Kebnekaisia, missä hitsissä on Kebnekaisia. Ei tarvi mennä 55 kilometrin karhunkierrosta tai kuin pitkä se nyt olikaan. Ihanaahan tommoset kokemukset olisi siis mie. Olen jo 20-vuotiaana tuuminut, että mun harrastus on vaellus. Ja aika vähän on kyllä oikeasti nyt teidän 43V käynyt vaeltamassa. Ehkä se on enemmän haaveissa. Onko enemmän sitten lähiretkeilijä ja tykkään käydä laavuilla ja muuta tässä ihan lähellä kotia. Tarkoitus on sanoa, että joko siis masentuneena ei välttämättä ole voimaa eikä virtaa lähteä pidemmälle, suuremmalti. Mutta mikä on se pienin juttu, mitä voit tehdä oman hyvinvoinnin eteen tänään? Se ei välttämättä ole liike. Sehän voi olla nyt sen puheen ja analyysin ja juttelun vuoro. Mutta mikä on pienin juttu, pienin askel, minkä voit tehdä oman hyvinvointisi eteen? Kuuntele sisintä, mitä sieltä nousee, ja tee se. Se on ehkä se tärkein juttu, tee se. Aina ei voi lähteä vaeltamaan tai aina ei voi lähteä valloittamaan maailmaakaan. Mutta pieniä juttuja voi aina tehdä. Ihan aina. Kukaan ei ole edessä eikä estä. Yöllä joet ja virrat valjastin, syvimmät aavat ja ulapat paljastin. Mä tunteeni nimetä uskallan, kohdata tunteen rinnassa puristavan. Huomaan tää kaikki aikanaan, ohi kiitää kuin pilven hattaraa. Pelonteet. Mä yöllä joet ja virrat valjastin, syvimmät aavat ja ulapat paljastin. Mä tunteeni nimetä uskallan, kohdata tunteen rinnassa puristavan. Huomaan tää kaikki aikanaan, ohi kiitää kuin pilven hattaraa. Nämä pelonteet.